valintana ollut kesärengastus. Miten on mennyt tänään? Se on varma valinta. Kestävää, hyvää ja pitoa tuntuu löytyvän. Niin. No niin, eli talvisarjassa pärjää kesärenkaan. Kyllä, kyllä. Mahtavaa. Hyvin menee. Mitkä on fiilikset talvisarjan kisasta? Tuo on kyllä aina se on hauskaa. Miettii ensin, että kylmä ja ikävää ja muuta, mutta sitten kun tuohon piivalle pääsee, niin ai että, se naksahtaa joku vipu päässä ja sitten taas mennään. Mahtavaa, tsemppi! Kiitos. Tästä vähän vauhtia. Millä saa vauhtia? No, tää on tämmönen salainen. Salaminigrippeä.